proper squash jump. It's not flat. Easy. Easy. Line in the middle of a squash crest jump. Six left in over crest jump, and right in over crest jump, and left over crest. Easy. Line in the six. Clear the stage. Heti vasen kaksi huomioon aukeaa ja killaa nyt yltä. Tosi tiukka yli pidä. 20 alas. Tosi tiukka oikee yksi. Oi vittu. Mitä? Mä oon tullut. Vähän liian.